Reporteri! Kuka halusi saada haastattelun? Kaikki naturalein. Ei ole mitään sydän. Miksi sieltä on kokemuksen tuottaja? Joka on täysin toinen ihmisten kokemusten välityksellä. Ei välttämättä raportoi. Sarinalaisemista on hommalaisista. Herääkä väkijoukoon. Toimiskoussa jouta kouristi vaan. Viiden kaupan paattereiden. Seito pysliin vesiä. Kuka juut ei pitäisi olla ystävänen sanojen toimintaja. Kerro minulle ensin, että oli päästä tässä kokouksessa tietojesi. Reporteri.